Moi, mun nimi on Sebastian Sorsa ja tää on Suunnanmuutos keskusteluohjelma, jossa mulla on vieraana mun kavereita urheilumaailman huipulta. Mä haluun kuulla, miten heillä menee näinä poikkeuksellisina aikoina, sekä millaisia haasteita ja käännekohtia ne ovat urallaan kohdannut. Tulkaa messiin! Tänään mulla on vieraana mun tosi läheinen ystävä Markus Haalsti. Make on pelannut poikkeuksellisen uran Skandinaviassa ja oikeastaan Euroopan korkeimmalla tasolla. Mä haluan, että ihmiset ymmärtää sen, että miten kovasta ajasta on kyse. Ja kun me ollaan niin hyvät kaverit, niin meillä varmaan on hyviä juttuja, mitä me voidaan muistella yhdessä. Mitä dikkaat mun paidasta? Se on aika ihan tyylikäs. Rosenberg. Joo. Mietit, missä... Siis minkä vuoden toi on? Toi me pelattiin klubin kanssa. Sä et ollut mun mielestä Malmössä silloin enää. Ihan perus, mutta mehän pitiin 4-0 ja mä vaihdoin ton Rosenbergin kanssa paidan. No, oikein valinta. Sehän on ihan legenda. Legenda niin kuin sanan varsinaisessa merkityksessä varmaankin Malmössä ja tälleen. Ja se oli niin kuin sellainen... Tavallaan, niin kuin, minkä mä halusin tähän haastatteluun myös tuoda, koska tämä on ollut sulle merkittävä seuraaja. Hän on ollut sulle merkittävä pelikaveri, eikö näin? Kyllä, joo. Tuossa niin kuin legendasta, niin jos oikeasti mietitään, niin ei sulla voi olla tuommoista uran lopetus, mitä silloin ollut. Siis ei sulla voi olla. Eli hän tuli Malmöön 2014 ja sen jälkeen Malmö oli 2 kertaa Champions League suoraan. On ollut 2 kertaa Eurooppa-liigan, päässyt 2 kertaa Eurooppa-liigan lohkovaiheessa jatkoon. Hävisi nyt Wolfsburgille ja viime vuonna Chelsealle ja mitä kaikkea. No joo, sitten tämä lopetus, että päätti, että mä lopetan nyt. Viimeinen kotipeli, olisiko Dynamo Kieviä vastaan. Viimeinen kotipeli pelattu 9-7, se iskee Byrsä ja ne voittaa. Ja sillä niin kuin tulos sellainen tokavika peli tässä lohkossa. Viimeinen kotipeli tosiaan, tokavika peli, mutta sillä voitolla ne niin kuin teki sen, että okei, että oliko siinä, että tasapelillä sit viimeisessä pelissä Kööpenhaminaa vastaan, ne pääsee jatkoon. Eli ihan älyttömän tärkeä maali, ja kaikki, jotka on ollut maailmassa näin maailman pelejä, voi kuvitella se kotona, kun on täysstadiikka 25 000, ja teet sun vikassa, sä oot legendaa muutenkin, teet sun vikassa, maailman, niin kuin vikassa pelissä, no, 97, mitä se oli. Joo, ihan, niin kuin en mä siis... Mä laitoin sen viestiin kanssa, että mitä tähän voi niin sanoa oikeasti, että tämä on ihan ketti. Itsekin naurakkeli vaan, että hei, tälleen mä duunaan. Tämä on mun my style. Parhaimmassa tapauksessa menee noin. Malmö on itselle totta kai erittäin niin kuin, tärkeä, tulee aina olla erittäin tärkeä seura, mutta myös niin kuin kaupunkina. Että kyllä siellä muutama vuosi menikin. Sä oot meritoitunut Pohjois-Euroopassa suomalaisena pelaajana ihan poikkeuksellisesti ja sulla... Sulla on, onko yli 30 maaottelua vai monta maaottelua sulla? Joo, jos mä heitän 37. Miten me ollaan päädytty, Maake, tähän tilanteeseen, että miten on suhtautunut junnuna futikseen? Niin onko sulla ollut kuitenkin siinä niin kuin jotakin, mitä sä oot tehnyt eri tavalla? Vai koet sä, että se on nimenomaan se sun mentaliteetti, mikä on sua pikkuhiljaa vienyt eteenpäin? Vai oot sä niin kuin treenannut himona tai... Ootko sä tehnyt, kuitenkin sä oot ollut poikkeuksellinen siinä ikävuodessa. Mikä susta on tehnyt siinä kriittisessä vaiheessa niin hyvä? No, kysymys hei. En mä tiedä jotenkin, ja aika paljon mua totta kai, että kun ikää tulee, niin se rupeaa funtsaa itsekin, että mitä tähän on päädytty, niin kuin sä heitit. Tämä niin kuin setti ei niin kuin riitä siihen, että ruvetaan filosofoimaan, mitä kaikkea mun päässä on, mutta kyllä se sitten loppupeleissä on päätynyt siihen, että aina foodissa on ollut niin kuin tärkeää ja rakastanut, mutta sitten kun on niin kuin se aika, että pitää oikeasti tehdä ne reenit, pitää reenaa. Ja vaikka kuinka sattuisi ehkä vähän väärä, mutta vaikka kuinka väsyttäisi ja vaikka olisi kuinka muut mielessä, niin sitten on kuitenkin reenannut kovaa. Okei, se on. Voi olla vain tunti sitten päivä. Sitten muuten mä oon ihan flöitti. Muuten mä oon sitten jossain hiatsussa. Ja en mä sano, että se on optimaali. Ei todellakaan silloin, mitä mä nuoren oli, että vetää 1,5 tuntia kovaa reenit ja... Sitten vetää vähän nakkia, perunasalattiin naamaa ja lähtee hiatsuun 5 tunniksi. Ei se ole ehkä niin kuin kehittymiskannalta se tärkein, mutta ainakin mä oon tehnyt sen reenin.
tosi kovaa ja mä oon niinku keskittynyt ja yrittänyt koko ajan kuunnella, mitä valmentajat sanoo ja edelleenkin kuuntelen, mitä valmentajat sanoo ja mä veikkaisin, että se on niinku se yksi tärkeimmistä, miksi mä oon päässyt pitkälle, puhumattakaan siitä, että kyllä mä pidän itseäni aika niinku positiivisen henkilönä, että mä vihaan häviimistä joo, mutta kyllä mä aina niinku analysoin pelin tosi nopeita reenit ja sit siirrytään eteenpäin. Mun on pakko, me voidaan vaikka leikata tää pois tästä. Mun on pakko, että muistaaks mä oikein, että silloin joku matsi, meillä oli Tepsi himassa. Tepsi himassa klubinkaan. Ja äijä oli edellisenä iltana painanut jonkun, tiedätkö, kaivohuoneen reissun tai jonkun. Ja sitten Jonkun, joo. Suoraan avaukseen voitettiin matsi. Ja äijä sai joku 3 tähteä siinä. Joo, joo. Kyllä, en mä niinku, se oli just kun mä olin lähes inttiin, se oli se vuosi, armeijan vuosi. Ja se oli se kesä, mä menin kesällä, olisiko se 05 ollut ja se joo, se oli tällainen. Mä pelin, oltaisiko me voidettu 2-0 teppiä, mä olin peli niinku 3 tähteä, miten ne meni, joo. Antti Muurin oli valitse. Että et olisi tiennyt mitään edellisen ilta, niin sä et olisi ikinä saanut. Ei, mutta joo, siis et on siis, kyllä niin kuin voi siis rehellisesti sanoa, että on tullut niin kuin nuorempana tehty asioita tälle jälkikäteen, kun miettii, niin ei todellakaan ole tehty niin kuin optimaalin kautta. En nukkunut ja niin kuin nukkun aina 9 tuntia ja syön aina peruspastaa ja ei todellakaan ollut niin. No okei, mä sanoisin, että niihin aikoihin ollaan menty niin paljon eteenpäin, että ei kukaan tai tosi harva hoiti niin hyvin hommia kuin mitä nykyään. Nykyäänhän niin kuin on kehittynyt ihan valtavasti. Niin. Siis ihan, katso vaan vaikka klubiin nyt esimerkkinä, niin siellähän on kaiken maailman. Niin kuin hoidetaan ravitsemus ja unet ja kaikki tosi niin kuin tip-top. Mites nyt, jos on käsittänyt oikein. Sori, mä keskeytän, mutta mites nyt kun sä oot ollut esimerkiksi Midtjyllandissa, missä on tosi kova junnutoiminta, sitten olet ollut Malmössä ja tuolla pohjoismainen kovimmissa joukkueissa, niin miten sä näet nykypäivänä tuon niin kuin juniorina nousemisen? Et näet sä enää esimerkiksi ton tyyppisiä luonnonlapsia, jotka niin kuin, jos sä näkisit vähän itseäsi tai totta kai sä oot treenannut sitä, kaikin puolin sä oot ollut aika tunnollinen, mutta sitten jos ajatellaan, että siellä voisi olla jotain Bentneriä tai niin kuin Balotelli-mentaliteetin jätkiä, niin onko semmoisilla tyypeillä enää mitään niin kuin saumoin nykypäivänä, vai onko se sitä? No siis, sua pitäisi olla joku tosi special juttu. Että jos sä nyt, kyllä mä edelleen sanon Penneri, jos olet pistää 9 palloa 10 sisään, niin kun tulee jotain keskityksiä, mä veikkaan, että se on aikaisemman, mitä se tekee se, että kyllä se silti pelaisi. Että sit vaan se, että se on ehkä noussut se rima, että sit sun pitää olla se lahjakkuus, mikä sulla on, niin pitää olla oikeasti. Se pitää olla tosi kova lahjakkuus sitten. Sun pitää olla niin paljon parempi siinä, että sä pystyt sitten antaa muille kaikissa muissa asioissa, että sä pystyt antaa niistä sitten periksi tai antaa vähän siimaa muille. Et vai onhan se niinku vaikeampi. Kyllä sen näkee munkin niinku lempipelaajia, sä voit rikkelmeä, on tämmöisiä äjiä, jotka niinku nykyään mitä rikkelmeä, niin voisiko se niinku Veronit ja kaikki, voisiko ne niinku pelaa, mahtuisiko ne niinku noihin huippujengeihin, missä ne pelaa silloin. Et niillä oli se tietty lahjakkuus ja yhtään niin kuin nyt aliarvoimatta niitä, mutta kyllä niin varmaan tiukkaa teki. Tämä on mennyt niin paljon nopeammaksi, niin paljon fyysisempi tämä jalkapallo nykyään, mitä tämä oli vielä 10-15 vuotta. Ja se esimerkiksi Midtjyllandin akatemiasta, niin siellä mennään tosi lujaa, etenkin niin kuin fyysisellä puolella, siellä reenataan fysiikkapuolta, jos ei nyt päivittäin, niin monta kertaa viikossa vedetään ihan juoksuja. Saadaan se nopeuskestävyys, tehdään punttia, se niin kuin hoidetaan kuntoon. Ja sitten siinä samalla sit sun pitää olla se lahjakkuus, että sä pääset sinne akatemiaan oikeastaan. Että kyllä se on vaikeutunut. Me oltiin samaan aikaan testileirillä siellä. ja sitten oltiin samaan aikaan testileirillä Leedsissä. Mä sain Leedsiin sopimuksen jonkun ihmeen kautta, mä en tiedä millä. Mutta siellä Gaisin leirillä, niin sinä vakuutit sen selkeästi ne ruotsalaiset ja vaikka sen loukkaannuit sitten tämän Gaisin testileirin jälkeen ollella Leedsin testileirillä, niin ne silti sainas sunkaan sopimuksen, eks niin? Joo, just näin, joo. Siis sehän oli, siis tää
pakko niin kuin heittää tähän väliin kaksi juttua. Ennenkin se Gaisin juttu, niin kun sä mietit niin kuin pudikset ylipäätänsä, niin, kuin, niin siis täällä meni niin, että Roy Hodgson oli ollut Magnus Perssonin kanssa, joka oli Gaisin tuleva valmentaja, hänen kanssaan samassa urheilustudiossa, jota maaottelu jauhamassa. Ja siinä Roy oli heittänyt, että hei, että on tämmöinen suomalainen toppari, josta voi ehkä tulla joku. Ja sitä kautta miettii, niin kuin, miten ne connectionit, niin kuin ihan uskomattomaa. Että Hodari vaan sattui niin kuin mainitsemaan mun nimen hänelle, ja hän, Hodari nyt on kuitenkin semmoinen pelimies, että sitä varmaan kyllä kuunnellaan ja uskotaan, niin sitä kautta me päädyttiin sen kanssa. No toinen juttuhan oli tämä, muistatko Leedsistä, tai muistat hyvin varmaan Leeds, eka treenit. Mä muistan niin, niin hyvin, että me vedettiin sen pieni trilli, joku 10 minuuttia, vähän pallolla. Mentiin skulaan niitä 4-4. Mulla meni siinä toi nilkas niin kuin repesi kokonaan nivelsides tai miten sanotaankaan suomeksi, mä muista. Ja oli Dennis Weiss. Mä en ikinä unohda sitä, kun se on vaan sanonut, run the pain off. Mä nousin ylös mun jalka. Niin kuin, ei niin kuin mitään, ei pysty mitään. Se vaan katsoo, why, you can't fucking run the pain off? Mä olin, että joo, eiköhän tämä ollut tässä. Sitten mä lähden kävelemään sinne älyttömän Leedsin treenikeskus, jos joku on ollut, tai tiedät ihan älyttömän kokoinen se, niin kuin, mitä mä sanon, 15 kenttää. Mä kävelen ne kentät, ei kukaan niin kuin, tuu jeesaa. Mä nilkutasin, mä menen sen pyssarihuoneeseen, ja eikä se nyt sanoa vaan, että sä olit varmaan loukkaantunut, kun tulikin tänne. Niin se mun Leedsin testileiri ei ollut ihan mikään niin kuin success, voidaan pitää, mutta siis totta kai oli. Mä muistan edelleen, me ollaan siinä hotellihuoneessa, mun jalka niin kuin tyynyllä sattuu niin älyttömästi. Jätkä saa joku viesti tai jonkun, että ne sainaa mut. Niin se mä muistan, niin kuin tämmöisiä asioita mä käsittelen paljon, niin kuin, se mä muistan mun fiiliksen sillä hetkellä, niin voi sanoa, että oli niin kuin ihan rehellisesti aika kaksijakoiset. Koska totta kai mä oon iloinen, mutta totta kai samalla mä oon myös, niin kuin, että tosi pettynyt. Tässä on mun jalka on, niin kuin, tossa on turvannut niin kuin, näin paljon. Tuossa on vieressä äijä, joka niin kuin, hihkuloi nyt. Niin, tämmöisiä juttuja niin kuin, rupeaa itsekin funtsiin, kun elämä menee eteenpäin. Ja tämä on varmaan normaali, niin kuin, että mikä on, en mä osaa sanoa, mikä on normaali niin kuin, käyttäytyminen siinä tilanteessa. Vaikea sanoa, mutta se hetki on jäänyt niin kuin, mieleen. Että, ja totta kai iloinen niin kuin, jatka. Samalla tavalla sitten oma oli vähän, mutta semmoista elämää on, mitä näille tekee, ja lopulta sitten päädyin kaissiin sitten, joo. Niin, ja sehän oli käännekohta sillä tavalla meille molemmille, että tavallaan mun ehkä reissu sitten oli loppupeleissä niin kuin aika paljon huonompi sitten, mulla meni aika huonosti sitten se koko Leeds-reissu, mutta ja sitten sulla taas niin kuin kävi sitten siellä Gaississa sitten ihan ihmeellisiä tapahtumia. Et sähän et sit ikinä ehtinyt pelaakaan siellä edes. Ei virallisesti, joo, ei virallisesti peli. No joo, nyt pakko antaa niin backgroundia, että sullakin vaihtui valkku, eikö ollut heti? Niin vaihtui, joo. Kyllä. Joo, mutta joo, siis niin kuin mun tiestä, niin mä olin Gaississa ja mä vedin siinä 2,5 kuukautta pre-seasonia ja syystäkkiä Malmö soitti, kiinnostaako tulla. Ja oli 2 päivää, tai siis itse asiassa oli niin kuin ilta, ja seuraavan päivän 12 meni siirtoikkuna kiinni. Eli mulla oli siinä niin kuin, ja niin, ja oli vielä siis, ettei tämä helpommaksi, oli niin, että oli tosiaan 30 päivä tai jotain, ja 12 meni siirtoikkuna kiinni tai joku tämmöinen. Ja meillä oli Gaisin kanssa ensimmäinen peli 4:ltä, liigapeli. Eli mun piti päättää, että sitten 10:ltä aamulla mun piti laittaa valmentajalle viestiä, mitä mä päätän. Mutta no, loppu on historia. No ei. Mutta miksi se Roland Nilssoneksi niin oli Gaisin? Se oli katsoa niin meidän just näin. Se oli siellä, kun me treenattiin se viikko, niin hän oli siellä katsoa. Niin kuin, ja oli myös Magnus Persson, mutta kun se oli hänen joukkue vielä silloin, joten hän niin kuin veti ne treenit. Niin hän veti ne treenit ja hän näkyi silloin Gaississa ekan kerran. Sitten hän meni Malmöön ja päätti soittaa ja ostaa sut vielä niin kuin sinne Malmööseen. Joo, no siis siinä oli semmoinen backgroundi, tässä on niinku, tää on taas näitä furisjuttuja, Litti ja JJ, Jonathan Johansson, Litti ei enää pelannut Malmössä, mutta Litti oli pelannut, ja ne oli nähnyt mut maajoukkueessa, ja sit kävi niin, että Anders Andersson, joka on mieletön niinku jyrä tuolla Ruotsista tunnettu kaveri, niin hänellä meni sääriluun murto, ja tää sit taas aiheutti, siis tää on niinku uskomattomia storeja, miten niinku, ketjureaktio. No, niin. Ja sit mä päädyin, kello oli tosiaan sivu 12, niin mä olin silloin varmaan jo autossa kohti Malmöä seuraava päivänä. Et siinä tehtiin
nopea peliliike. Ja sitten siitä seuraava päivä mut esiteltiin, kun Malmella oli ensimmäinen peli. Ja mä muistan hyvin sen, mä menin sinne peliin ja iltapeli vanhalla Gamlestadionilla Malmössä ja pukukopit, niin mä kättelen kaikkia pelaajia, niin kukaan toppareista ei kätellyt mua. Siinä vaiheessa sittenkin, että tämä on se, niin kuin, tämä on tätä dosiammattilaisuutta. Okay. Tämä on raakaa peliä, että tämmöistä se on. Ja ei ollut mitään, niin kuin, että heitetään yläfemmoa, että tervetuloa jengiin. JJ oli varmaan ainoa tintti, joka oli. Että ei, että tosi kiva nähdä. Joudutko sä muuttaa jotenkin sun suhtautumista lajiin? Joudutko sä muuttaa jotenkin sun suhtautumista, niin kuin, miten sä ajattelet itsestäsi ja muista, kun sä puhut, että sä kasvoit ammattilaiseksi? Kyllä mä enemmän niin kuin ehkä tulin siihen niin, että tää on, vaikka tämä on joukkueurheilu, niin kyllä pitää olla, sun pitää yksilönä olla, mä voisin sanoa raaka, mutta kyllä sun pitää niin kuin ajatella itseäsi myös. Et sitä ennen mä olin aina ajatellut just, että hei, tää on niin kuin kavereiden kanssa pelataan, ja tää on tosi kivaa, ja kun menee hyvin, sä tiedät itse ammattilaisen, on se laji kuin laji, mutta kun menee hyvin, niin se on just se fiilis, se on se flow-tila. Sehän on se flow, niin kuin, että voitat pelejä, ei sun tarvitse pura hammasta, sä voitat pelejä silleen, joo, että Seba vetää kantapaisuilta tuolta ja joku sieltä tulee joku Ronaldo ja kikkailee. Ja se vaan toimii. Mm. Se on tosi kiva. Se fiilishan on, sitähän niin kuin haetaan valmentaa, että hakee niin kuin pela jengeihin. Mutta siellä niin kuin sen tajus just sen toisen sen raakuuden, että ammattilais, tämä on bisnestä myös. Niin kuin, että tämä on, että jos et sä pärjää, sulla on kuukausi aikaa näyttää, jos se menee hyvin, niin sieltä voi tulla soittoa urheilutoimarilta, että mitä tämä on. Niin kuin, että jos se menee hyvin peli nyt, niin Joo. Katsotaan muualle. Astetta tavallaan niin kuin raadollisempaa. Se oli joo, ja media, siis kaikkihan siihen nyt pitää muistaa, että puhutaan 2008 vuodesta, kun mä olin siellä. Veikkausliiga, sitä oli tietysti lehissä, totta kai. Mutta sitten Ruotsissa oli ihan eri, on edelleenkin tietysti ihan eri luokkaa, vaikka on naapurimaa, se niin kuin median kiinnostus ja näin. Et se oli itselle siis varmaan, niin kuin, jos miettii näitä hetkiä elämässä niin jalkapalloilijana, niin se oli ehkä ne, niin kuin, milloin kasvoi eniten oikeasti, se Malmön niin kuin, ekat vuodet. Ja totta kai nyt jälkikäteen on helppo sanoa, että onneksi mä en lähtenyt silloin mihinkään, vaikka tuli, tai mistä se tietää, mutta silloin tuli paljon tarjouksia muualta, mutta päätin jäädä Malmöhön ja se loppu Malmössä meni hyvin. Ei voi niin, sä pelasit sitten niin Malmön kanssa Euroopan huipulla, ja sitä niin kuin harva tavallaan tajuu. Et millainen jengi teillä oli silloin, kun te pelasitte Juventusta ja muuta vastaan? Niin kuin Champions. Meillä oli, niin Champions, joo. Ja itse asiassa lukuun ottamatta tuota Atletico vieraspeli, joka päättyi 5-0. Tosin oli puolella 0-0 ja ne laittoi sitten vikaa 10 minuuttia, tietysti 3-4. Niin me niin kuin vedettiin vielä ihan tasaväkisiä pelejä. Siis niin kuin mä muistan, että Juventus eka peli oli Torinossa ja se oli taas semmoinen, että sä meet siihen, mulla tulee niin kylmät väreet. Kaikki, jotka on vetänyt jämppäriä, kun sä seisot siinä rivissä ja se tulee se hymni. Se, sitä on niin kuin vaikea, ei se voi kuvailla jalkapallolle. Tuntuuko se jollain tavalla niin kuin täyttymykseltä, että sä oot niin kuin ihan top levelillä? Oli. Siis oli se, totta kai jämppäri on, mä en seuraa niin kuin jalkapalloa kautta urheilua niin kuin ihan älyttömästi televisiossa, en ole ikin seurannut. Mutta jämppärit, mä muistan aina, kun ne tuli tiistai-keskiviikkopelit Yleltä, ne aina katso. Ja muutenkin jämppäri on aina ollut, just jotenkin se hymni, se vaan niin kuin on sen veressä. Ja mä en muista, oliko sä myös mukana, kun klubi oli Champions Leagueassa pallopoikana. Mä olin ainakin silloin, mä en muista, oliko se siellä pallopoikana. No, ihan sitä lippua. Just näin, se oli hälyttömän raskas vielä kaikkeilla. Niin totta kai niin kuin ehkä jotenkin ne, ehkä se oli kuitenkin haaveena sitten aina. Tai totta kai se on ollut haaveena etenkin sitten vähän, kun tuli vanhemmaksi päästä jämppäriä ja EM ja näitä kaikki 15-vuotias Markus, mä en tiedä, mutta kyllä se niin kuin hetki, se on niin kuin jäänyt tonne ja ehkä omalla tavallaan sitä on, se on niin kuin liikaa jäänyt, että ehkä sen 2014 vuonna, niin just siihen jäi siihen, niin kuin, että tämä oli hyvä vuosi. Sitten kun mentiin seuraavaan vuoteen, niin oli ehkä vähän vielä liikaa siinä, että 2014 oli hyvä vuosi. Että ei ole pystynyt niin kuin siirtyä jo seuraavaan askelta, mikä totta kai on älyttömän tärkeä, jos kaikki tietää jalkapalloa, että se on just niin hyvä, kun se on ollut viime viikolla. Turhaan mä täällä jauhan, niin kuin, että 2014 on se yksi peli, mä tein hienomman sillä niin kuin tussa aina.
Mitä sä muistat siitä pelistä? Oliko Teves siinä pelissä sua vastaan? Teves oli siellä, oli niin, niillä oli ihan ykkösnyrkki. Teves oli siellä ja tota, no siis mä muistan, että Teves teki kaksi maalia, joka oli vapari sitten aika lopussa. Ja no sitten sen mä nyt muistan, kun se tulee aina tuo vuosittain, no Malmö-fanit laittaa semmoisen pikku kikan, minkä mä duunaan Teveksen kanssa siellä kulmassa. Se on niin, ihan hauskaa. Mä en tiedä, mitä se tekee, mutta ei, siis kyllä se vaan muistui siis oikeasti, kun sä katot niitä äijiä siinä rivissä, jos rupeat tuntia, että ei ne oikeasti ole niin isoja, mitä pelkät. Se on niin kuin niin, sä vaan katot, Teveskin oikeasti niin kuin hyvä, että se on tuohon rintaan saakka. No joo, sitten kun tuli juoksukilpailu, niin ei se ollut hauskaa, mutta kuitenkin siitä jotenkin siinä vaan rupesi tuntia, että on näki ihmisiä, ja sitten pelin jälkeen käy heittää Femman Buffonia ja kaikkea, niin kuin siis kaikkia näitä äijien kanssa. Se vaan silleen, että no, okei, kuule, tämä on täysin makeet olla täällä tasolla. Niin tuossa ne on ihan normaaleja tyyppejä, ei ne ole mitään niin kuin leijoita tai mitään. Että, ja kaikki tuli niin kuin sanoa, että tsemppi, että hyvin meni. Ja jotenkin se niin kuin jäi mieleen, se semmoinen, kilpaillaan, totta kai henkeä veden kilpaillaan, että voitetaan peli. Mutta sitten pelin jälkeen, niin kuitenkin, ei mitään. Tämä oli yksi peli kohti uutta ja se fiilis, se oli makea. Mikä on ollut sun uralla niin kuin tähän mennessä parhaimpia muistoja ja parhaimpia tämmöisiä saavutuksia, mitkä tulee heti mieleen? No totta kai se on toi jumperi. Pääsi Red Bullin kotona 3-0 peli, että päästään lohkovaiheeseen. Se oli nyt niin kuin on ykkösenä, että se oli niin täydellinen peli kuin voi olla. Sitten toinen, mikä itselle on tosi tärkeä, oli 2010 kultavuosi. Mä pelasin 5 peliä, mä loukkaannuin. Sitten meillä oli Mea ja Helsingborg IF, joka on siis molemmat tuossa Koonessa, ollaan tosi, tosi kovia. Oli derbypeli niitä vastaan, me ollaan ihataa toisin myös, näin voi sanoa sitten joukkueiden välillä. Ja me taas tehtiin mestaruudesta, ihan täys meidän kotistadikaan, ja mä tulin siihen, että mä en ollut pelannut pitkään aikaa sen loukkaantumisen jälkeen, pelasin vasempaan pakkina sen peli, oliko nyt oikein, kuitenkin laitapakkina, jotenkin se niin kuin oli itselle just, se oli taas yksi niistä hetkistä niin kuin tässä, että nyt on, niin kuin, on ollut aika huono niin kuin build-up tähän peliin itsellä, kun loukkaantuneen 4 kuukautta, mutta nyt niin kuin näytetään, ja se meni hyvin, voitettiin 2-0. Se oli ehkä noin kaksi on niin kuin tärkeimpi. Ja aina mikä on jäänyt mieleen, on tietysti eka maaottelu, mutta itse asiassa eka treenit. En tiedä, kerron sulle. Eka treenit maajoukkueessa. Mä muistan, oli Bolliksel. Eka kertaa pääsi pelaamaan Littiin vastaan. Nuori Halsti, parikymppinen klubbi. Ja pelataan peliä. Ja ei, toi Litti. Ei se ole hyvä. Onko se niin hyvä? Ei. Mä pidän sen pihdistä. Mä valehtaisin, että meni varmaan kuin minuutti siinä treenien sisällä sitä peliä, kun vedetään tai 10-10, niin se oli iskenyt 1-1. Mä muistan aina sen, niin kuin, siinä meni niin kuin minuutti, kun tajus, että ei kyllä se ole niin hyvä, mitä kaikki sanoo. Kyllä se vaan on. Niin kuin, että jotenkin se, niin kuin, että on niin kuin makea päästä pelaamaan noin hyvän äijän kanssa kautta noin hyvää äijää vastaan. Että jotenkin ne 3 momenttia nyt, jos tälleen nopea heitetään, niin on jäänyt mieleen. Hienoja momentteja. Mä muistan myös Litin, jos me pelattiin sellaista pienpeliä, niin kuin keepaballia semmoisessa neljössä. Joo. Niin mä yritin niin kuin pitää sitä siinä. Niin kuin. Ja varmaan sama, mutta se niin kuin katoaa. Joo, se on ihan mieletön. Joo. Siis se katoaa. Jos sä puolustat, niin sä oot vaan se, että missä se on. Ja sit se onkin tekemässä, tiedätkö, jotain maalia tai jotain. Joo. Mulla on ihan sama. Siis just tämä momentti. Mä en tosiaan aikaa tämä. Siis mä olin sen vieressä, mä muistan jollain, että mulla on pallo. Mä katsoin hetken palloa, mulla on niin kuin käsi tuossa vielä, että tossa se oli. Ei se ole enää tossa. Mä katsoin, missä se on mennyt 3 metriä musta niin kuin poispäin. Mä lähden rynniin sinne päin, se vetää ykkösen, niin kuin, sieltä tulee syöttö, se pistää ykkösen läjä ykä läpi. Mä olin se niin kuin, että joo, kyllä, ei tässä mitään. Yeah. On se hyvä. Joo, mutta just, niin kuin, just nämä hetket, niin kuin, mulle niin kuin nämä fudikset, nämä on niin, kuin, niin makeita, että pääset testaa itseäsi, mutta myös kokea, niin kuin, että tota se älykkyys on, tota on niin kuin, no, toinen se huippu. Joo. Ja se on niin makea. Hieno story, ja sitten sä pelasit vielä Midtjyllandissa ja Tanskassa huipulla, ja nyt oot Esbergissä. Miten se lausutaan? Esberg. Niin, anyway, niin nyt on tavallaan sulla sitten viimeinen muutos niin kuin ja tavallaan niin kuin vaihe elämässä, tämä niin kuin uran viimeiset vuodet ja vaikka sä pelaatkin vielä varmaan 5 vuotta tästä, niin
Miten sä näet tämän uran tämän, niin kuin tässä vaiheessa ja niin kuin, millaisia suunnitelmia sulla on niin kuin nyt jatkon varalle? Siis mitä mä näen, no, mun uran. Niin, tai siis tämän vaiheen, tämän, niin kuin, kun me ollaan tämmöisiä yli 30-vuotiaita. Okei. Vaikeatahan se on pysyä tuo junnuja perässä, jos pitää niin fyysisesti ja niin tälle jalkapalloisesti, mutta totta kai sä niin valehtelit, jos ei niin tässä sanoit, että kun ylitti 30, niin kyllä melkein joka päivä on funtsinut, että no mitä sun uran jälkeen. Jos ei nyt ihan joka päivä, niin viikoittain ainakin, että mitä mun uran jälkeen. Ja yrittänyt, siinä sä oot niin siinä vähän sillä jännästi, että sä mietit, että mun pitäisi enemmän panostaa uran jälkeen, se ei ole nyt. Mutta sitten sä rupeat funtsimaan, että onko se mut pois just nytte. Et jos mä nyt esimerkiksi mä käyn kouluun, mitä sä oot jo suorittanut, mä oon vähän jälkijunassa, mä käytän samaa online-koulua, niin sitten väliin tulee mieleen, että on vähän väsynyt, kun lukee yömyöhään, että huomenna peli. Sitten on vähän se, että onko tämä sen väärin, että pitäisikö mun kuitenkin keskittyä nyt tähän vaan tähän fudikseen. Se on niinku itsellä, mikä tuo päässä on aika paljon, se, että sen balanssin löytäminen. Joo. Siihen niin. Ja se on niin kuin nyt reheissä sanoen tässä viimeiset, yrittää nauttia fudikseen, sitten yrittää löytää sen balanssin, mikä siinä on niin kuin fudikseen ja mitä ikinä tuleva tuokaa sen siihen valmistautumiseen niin kuin kanssa, niin se niin kuin vie kyllä paljon energiaa. Joo. Hei, kiitos Markus. Terveyttä ja hyvää jatkoa ja terkut perheelle. Tämä oli erinomainen setti. Meidän pitää tehdä näitä lisää tässä loppuun aika. Niin. Joo, joka päivä voidaan tehdä semmoinen päivittäinen. Tehän semmoinen, niin se voisi olla kova. Joka päivä vittu live. Aika vähän ajoin naamuporukan. Ei käy sitä liittitarinaa sieltä 15. No ei mitään, mutta hei, sinne terveisiin. Ja kiitos. Tsemppiä ja palataan. Terveyttä. Yes, no niin, moi. Respect, man. Moi. Moi.